Moikka kaikille ja oikein kivaa kesäkuista keskiviikkoa. Ihan ensimmäistä kertaa tässä näin tällaista videota teen, mutta eiköhän se tästä hiukan kyllä jännittää. Mutta kuten sanottu, mä oon mukana Indie Daysin ja Brownin kampanjassa ja pääsin sen myötä kokeilemaan tätä Silk Epil 9 epilaattoria. Ja ajattelin siitä teille nyt kertoa hiukan näin ihan videon muodossa kokemuksia. Eli tää on nyt paljon enemmän kuin vaan epilaattori. Tähän on tosi monta pykälää. Mulla on kaikki nämä tässä näin. Eli tähän on tällainen hieronta ja kuorintaharja olemassa. Ja sitten ihan tällainen perinteinen, mikä tää nyt on, ajelukone. Siis mikä ei nyt vaan on niinku paranajokone, mutta niinku karvanajokone. Ja tähän on vielä tällainen, millä voi tehdä sit mittaa niistä karvoista. Ja sitten erilaisia tällaisia pehmennys, että herkille alueille voi laittaa tällaisen lisäosan tähän epilaattoriin ja sitten jos ihan kasvojen karvoja, niin sitten voi laittaa tuommoisen toisen lisäosan. Mutta jos me ihan ensin katsotaan tätä epilaattoria, eli tässä on noin ziljoona sellaista pientä pinsettiä, mikä ei kuulosta kauhean houkuttelevalta, mutta ne vie ihan ne kaikkein pikkiriikkisimmätkin karvat, mikä on tosi mainiota. Sitten kun tämän käynnistää, niin tähän syttyy valo, mikä on tosi mainio, kun tällä sitten ajelee, niin näkee tosiaan, että mistä kaikkialta pitää ajella ja muutenkin auttaa siinä tarkkuudessa. Tässä on 2 nopeutta, eli ykkönen on hellävaraisempi ja kakkonen on sitten semmoinen vähän tehokkaampi. Assistenttikin tulee tänne mukaan hommiin. Se on hyvä, ei tästä muuten mitään tukkaa. Ja tosiaan siis aivan ihana puoli tässä on se, että tämä on täysin vesitiivis. Sitä voi käyttää myös kylvyssä tai suihkussa, mikä onkin tosi mukavaa, koska kylvyssä ihohuokosetti aukeaa ja ne karvotupet aukeaa, niin se, että se ajohommasta tulee huomattavasti paljon miellyttävää. Mutta tämäkin on musta aivan ihana tämä harjaosa, että on todella niin kuin rentouttaa, tai siis periaatteessa sitä sanotaan, että tämä on kuorintaharja, mutta itse mä koen tämän melkein vielä enemmän semmoisena niin kuin hierontana, että just kaikki pintaverenkierto lähtee tosi ihanasti ja liikkeelle ja mistään selluliiteista ei täällä missään puhuta, mutta tuntuu, että niin kuin se ihon pinta pehmenee ja veri lähtee kiertämään paremmin kuin tätä käyttää. Että varsinkin kun epilaattoria kun käyttää, niin se vie niin sileästi kaikki karvat, että ei sitä tarvitse käyttää kovin usein. Et mun mielestä tälle on melkein useammin käyttöä tälle harjaosalle. Tämä on niin tosi miellyttävä. Tuolla ykkösvauhdilla niin tätä pystyy käyttämään ihan kasvojen, ihoon ja se on tosi puhdistava. Mä en ole hirveän usein tätä käyttänyt. Tämä on nyt ollut mulla vasta reilun viikon testissä, eikä siinä ajassa nyt niin hirveän paljon olisi ehtinytkään, mutta että tuntuu, että tämä on kasvojen iholle aika semmoinen tehokas, että sitä ei ehkä ihan hirveän usein viitti käyttää, mutta että just niin kuin sääriin ja käsiin ja tonne kaikkiin noihin isompiin lihaksiin, niin tuntuu tosi ihanalta tämä hieronta. Ja samalla sitten kuorii ihon niin, että se on vastaanottavainen, jos tässä nyt joskus saadaan kunnon kesäkelit tännekin aikaiseksi. Jos tuolta muuten kuuluu kauhean pauke takaa, niin meillä on aivan älytön myrsky tänään päällä, että en tiedä, kohta tulee noin pihakukkaset varmaan ikkunasta sisään, että sen verran tuulee. Mulla oli viikonloppuna lakkiaiset, hyvän ystäväperheen tyttären lakkiaiset ja tietysti halusin siellä olla sitten mahdollisimman säihkysäärinä juhlamekossa ja muutenkin edustavana ja näin. No, Tampereella oli sen verran viileät kelit, että tuli kyllä sukkahousut laitettua, mutta se täytyy kyllä sanoa, että kun laittaa sellaiset ihan ohuet sukkahousut, niin kyllä silloinkin on vaan niin ihana, että sääret on sellaiset liukuvat ja sileet ja pehmeät, ettei tule sitä semmoista tökkivää oloa siellä sääressä, mikä aika pian sitten, jos on
parikin päivää aikaisemmin höylennän, niin kyllä alkaa ainakin mulla tuntuu, että tämän epilaattorin kanssa niin sääret pysyy tosi sileinä ja sukkahousutkin sitten luistaa tosi kauniisti siinä päällä. Tämä oli mun ensimmäinen tavoite, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että todella odotan sitä, kun me ollaan lähdössä Tinnin kanssa 2 viikon päästä, aika tarkkaan 2 viikon päästä ollaan lähdössä Italiaan. Ja ajattelin, että just ennen sitten sitä Italian reissua epiloin sääret, niin miten ihanaa, että voi olla siellä sitten, mä oon reilu viikon reissulla, niin ei tarvitse kertaakaan kaivaa höylää esiin, että sen kuvaa. Lämpimät kiitokset kaikille, jotka jakso kuunnella tämän koko mun höpinän loppuun. Haluan nyt tässä samalla sitten toivottaa kaikille blogin lukijoille ja muillekin, jotka ehkä YouTubesta sattuu tämän katsomaan, oikein ihanaa, aurinkoista, lämmintä, upeata, sileäsääristä kesää. Hei hei!